Jaha, rupeaa hämärtämään ilta. Nää kaavan tosta tuon koivun ja tuon yhden närren kaavan sahalla tuosta. Nekkähän sen tuo. Perkele, taitas tuonne. Ennekkä päin se tuo koivu. Leikkeen tuonne päin. Ei se nyt taimikko. Ei oikein muuannekka päin ei lähe. Tuonne päin ei oikein passa, sillä on sähköliin. Tuonne, tuohon päin. Kyllä se siihen mä. Ufo. Ehkä menen, ehkä emmän. Itiäkki. Nää sen kuovan ja sitten karsin tuolla koneella käsittelen. Samoin tämä näre tästä. Tuonne päin se on. Lähtekö tolmaan? Oh, my God.
kuormoon ja mä
Sekki on poikki ja lähössä. No nyt se kohta taitaa lähteä. Niin tiivisti tuossa oli oksarykelmässä on jotta. Kun minä nyt käyn traktori ja minä paiskoon kuormaimella tuon koivun tuonne ja sitten tuo. Tuo saattaakin siihen mennessä kuotumus. Ei kuovu tuo kous, niin minä tyrkkeen sen kuormaimella sitten pitkälle.
yksi vaniikka siitä tuli. Tää nyt tehdään tuo kuusta kuulen. Helvetti! Kuikulaa tuo koivu. Tuosta tullaan kanssa ehkä pari tukki. Tuohon jää hyvä mänty sitten. Tässä tuonne männen. Kuotto. Kuotto hommu pitäis tehdä. Vähän vinnon vetämään, mutta ei se mitään, siitä se mennä. Ei mennä sähkölinnille.
Merkko on nuo tukit tuolla värissä. Tää muutama tuosta tien varresta, eikö tuota sitisle. Vai ilta pimeä kohta tulee ja onkin kohta pimeä. Vähäs tämä. Tässä. Tällä kulmalla olikin enemmän kuin mitä minä ajan. Tai hiasta tossa, kun on tuota energiaa puuta kerree samaa. Ainakin se nyt puhistuu meitä. Muuta hyvää on tässä. Metsät puhdistuu. Tässähän se oli se yksi puu kansa. Joka piti kansa. Ja tuon vuosi yhden koivun tuosta. Tuo toinenkin koivu. On vähän semmonen käkkyrä. Mutta kun vaan tuon yhden koivun tuosta. Muistakaa, että vaikka kuituja tekee. Mennään päivänä helvettiin, mutta hyvää näppeä päivä tehdä. Ja tuossa heti alussa on se yksi. Minkä näköinen puu se on. Katso, huomenna palata. Sain tuon kulman tehtiä nyt sinne taakse, niin tuon takapäin jysäyttäisi. Tuossahan se oli tuo näre oli. Siinä on kanssa tuu. Tuostakin on sinne ja sinne tullut, kun se on tuossa männy alla kasvana, niin se on. No minä arvoin tuonne olisi sen pyyhkäsis. Tässä kun lukkoo tuo sähkölinja tuossa. Se tuo kyllä menisi tuonne päin. Tässä vielä kahtos. Itijätki. Oh, my God.
Siinäpä se tekki tehty vaan sitä. Hyvä mänty jäi siihen, mäntytukki kasva. Kakki tuffa. Pikku tukki tuli siitä. No. Mikä hirveen nätti tukki, mutta kyllä tukki. Helveti semmonen oksanen rottalo oli tuu. Eihän tuo... Jaa, sinnepähän tuo tältä päivältä. Kamat kassa ja saunan lämmitä.